Moikka! Mun nimi on Beauty Milja ja tänään tehdään viral meikki, jonka varmaan kaikki on jo tehnyt, paitsi minä. Tää trendi on oikeasti räjäyttänyt mun Instagramin ja TikTokin ihan täysin. Ja mä oon nähnyt niin monta upeata meikkiä tän kanssa, että mun oli pakko tehdä oma. Laitetaan Maybellinin peitevoide. Me tehdään tänään semmonen kaunis vaaleanpunainen ombre tähän. Mä aloitan vaaleammasta sävystä ja asettelen sen tänne keskelle. Okei, nyt on tullut se hetki, kun me blendataan, koska täällä on ihan selkeitä rajoja. Nyt kun mä sain tän blendattua, niin me lisätään highlighteri. Ja tässä kohtaa vihdoin otetaan teippi pois. Sitten ei muuta kuin korjaillaan reunat. Tehdään nopeasti kulmat ja pohja. Mulla on ollut tää konkreettinen idea päässä jo 3 viikkoa. Mä en malta saada tän jo toteen. Sanotaanko, että ei mennyt kuin ehkä ikuisuus tehdä nää. Mutta nyt lähdetään leikkiä strasseilla ja tää on se mun lempiosuus. Ensimmäisenä asetellaan muutama tämmönen ihana sydänstrassi. Onks tää vaan minä vai onks tässä nyt ihan selkeästi jotkut Sailor Moon vibat? Tässä olisi mun toteutus teippitrendistä. Ja tästä kyllä tuli ihan sikasöpö. Kommentoi alle, mitä muita trendejä mun kannattaisi testaa. Moi moi!